Hei! Hei ja tervetuloa uuden Veikkausliiga kausiennakon pariin. Tämä kausiennakko on kaksiosaisen kausiennakon viimeinen osa, josta käsittelemme mun veikkaukset 6, 5, 4, 3, 2 ja 1. Ja eiköhän mennä suoraan itse asiaan. Sijalle 6 veikkaan, että päätyy VPS, jonka kokoonpano näyttää seuraavalta. VPS:n maalivahdit Rasmus Leislahti ja Teppo Marttinen. Puolustajat Marut Deng, Jesper Engström, Felix Friberg, Martti Haukioja, Juho Hyvärinen, Miika Niemi, Josef Nuorela ja Mikko Pitkänen. Keskikenttäpelaajat Prosper Ahiapu, Antoni Ameen, Jevgeni Bakirov, Akon Kuek, Antti Räsänen, Joonas Vecht. Vahtera. Hyökkäjät Samo Alanko, Roni Hood, Teemu Hytönen, Riku Jääskä ja Kalle Multanen. Sekä päävalmentaja Jussi Nuorela. Sijalle 5 tulee sijoittumaan Inter Turusta, jonka kokoonpano on tällainen. Interin maalivahdit Eetu Huhtanen ja Eero Vuorio. Puolustajat Mikael Almeen, Albin Granlund, Joonas Hämäläinen, Jussi Hämäläinen, Luka Kuittinen, Dimitri Lekpo, Jussi Niska, Derek Osede ja Valentin Purosalo. Keskikenttäpelaajat Bismarck Ampofo, Kevin Jansen, Iiro Järvinen, Joonas Kekarainen, Axel Kuomi, Florian Greps, Daniel Röökman ja Evert Suominen. Hyökkäjät Jechan Botu, Thomas Lahdensua, Otto Lehtisalo, Juli Njoko, Darwin Smith, Timo Stavitski ja Matti Tamminen sekä välivaihtajana Vesa-Petteri Vasara. Seuraavaksi sijalle 4 tulee sijoittumaan SJK, jonka kokoonpano on seuraavanlainen. SJK:n maalivahdit ovat Roope Pauni ja Hemmo Riihimäki. Puolustajat Ibrahim Kise, Babacar Fatih, Tomi Karkulovski, Otto Kemppainen, Tuomas Koivisto, Dario Naamo, Kelvin Parrish, Ville Tikkanen ja Oskari Väistö. Keskikenttäpelaajat Markus Arsalo, Denis Kukitsi, Roy Valentin Gask, Sara Yusif Diabo, Oliver Ganes ja Pyry Hannola. Hyökkäät Niabo, Armah, Emil Honkola, Rasmus Karjalainen, Tuomas Kaukua, Kirosia Moreno, Eetu Mömmö, Kingsley Ofori ja Kasper Paajanen. Eikä valmentajat Jorginho ja Toni-Petteri Lehtinen. Sijalle 3 sijoittuu UPS, jonka kokoonpano on UPSin maalivahdit Aatu Hakala, Johannes Kreidel. Puolustajat Clinton Antvi, Ibrahim Kise, Christian Dagarsha, Alan Henrique, Tatu Hukkanen, Taneeli Hämäläinen, Samuli Miettinen, Seth Saarinen sekä Saku Savolainen. Keskikenttäpelaajat Arttu Heinonen, Niko Kivijärvi, Samu Koistinen, Jaakko Oksanen, Petri Pennanen, Otto Ruoppi, Matias Siltanen ja Aksel Vidjeskog. Hyökkäjät Pyry Lampinen, Lutumba Lajeje, Muhammed Muritala, Jonathan Mutsinga ja Paul Ogunkoi. Ja päävalmentajana Jani Honkavaara. Sijalle 2. Veikkauksessa veikkaan siellä, että sijoittuu Ilves, jonka kokoonpano on seuraavan nainen. Ilveksen maalivahdinti Otso Virtanen, puolustajat Felipe Aspergren, Jorginho, Tatu Miettunen, Unahd Mohamed, Jaakko Moisio, Aapmäenpää, Jussi Pikkarainen, Jere Riisanen, keskentäpelät Kante Abdullaye, Ala Myllymäki, Doni Arfi, Noel Hasa, Jussi Sojainen, Anton Popovic, Markus Söderback, Iiro Talvitie, hyökkäät Danila Bulgakov, Santeri Haarala, Paul Isaija, Oiva Jukkola, Roope Riski, Maksim Stjofin, Arttu Tulehmo ja Vincent Uudu, sekä päivätänä Joonas Rantanen. Ja veikkaan, että Veikkausliigan voittaa Helsingin jalkapalloklubi eli HJK, jonka kokoonpano on seuraavanlainen. Oikon kokoonpano. Maailmanit Elmo Henriksson, Alex Ramula,
Este es puede ser Michael Baumach, William Grelblum, Brian Lyons Forster, Garbors García, Noah Pallas, Andrés Hilander, Carlos Simojoki, Neil Stevenson, Jor Toivio, Andreas Vaher, Miskaelita Lova. Keskentäpelaajat Otto Hannula, Artti Hellemaa, Marlo Hyvönen, Kanjalo Polios, joku en tiedä nimeä, Topi Keskinen, Lukas Lingman, Pyry Mentu, Liam Möller, Matias Ritari, Nuun Sarpei Hans, Atomu Tanaka ja Aaro Toivonen. Väkkäät Samuel Anini, Stanis Baranov, Francis Etu, David Ecek, Kaius Härdeen, Santeri Hostikka, Benin Koassiv, Anton Olusania ja Ville Vuoden sekä päivätä Ossi Virta. Tässä oli mun veikkaus. Ennakkoveikkaukset. Sija 12 EIF, 11 IFK Mariehamn, 10 Gnistan, 9 Haka, 8 AC Oulu, 7 FC Lahti, 6 VPS, 5 Inter, 4 SJK, 3 KuPS, 2 Ilves ja 1 HJK. Ei muuta kuin ensi viikon kauden alkoa odotellessa. Ja seuraavana lauantaina, eli tulevana lauantaina, tulee ylimääräinen video, joka on ykkösliigan kausiennakko. Eli sama tapa kuin veikkausliigan kausiennakko, mutta vain yksiosaisena tulee tapahtumaan. Käymme jokaisen joukkueen yksitellen läpi kokoonpanot ja veikkaukseni sijoituksesta. Siihen saakka olisi näkemiin.